Mitenköhän tällaisen vesikivä pariskuntajana on mukava, kun mitkä kikkää, niillä on yksi toive, niin kyllä me tuntuu, että me koetetaan se täyttää. Thank you.
varmasti urheilukappelkästä ja semmoista tematiikkaa, kun nuori asuu maaseudulla, vink vink, ja se tulee toi murrosikä tai joku muu vastaava alkaa todella jolla sitä mieltä, voi ei. Thank you.